Kumpa voisin olla? Lonkerohirviö. Kumpa LHC:n käynnistyttyä? Käsieni tilalle kasvaisivat ulokkeet, jotka tuntisivat samoin kuin miehen penis tuntee. Ja sitten lähtisin pihapiiriini valitsemaan sopivia uhreja. Voisin jättää oman makropenikseni omaan arvoonsa ja osoittaa turmion käsilläni kohti uhria. Toinen penis lentäisi pikaisesti ja repisi uhrin vaatteet yltäänsä ja tarttuisi puristaen keskivartaloon. Sitten toinen penis aloittaisi esileikin, kuten hentai-pornossa aikoinaan. Ja lopulta, kuten tapana on, lähestyisi pikkareita. Sen jälkeen työntyisi pikkarien läpi naisen pyhimpään ja aloittaisi yhdyn. Lopputulos orgastinen. En olisi enää miehen puolikas. Olisin kokonainen lonkerodemo.